No mutta oikein hyvää päivää taas kaikille karvaisille otuksille ja niille, jotka eivät ole niin karvaisia. Joo, eli tänään tää on vähän niinku storytime-video ehkä. Ja tänään mä tuun puhuun mun yhdestä entisestä koulua, en mä osaa enää puhua suomea, missä mä kävin. Mun tokaluokan ja vähän kaikkea, että mitä siellä tapahtui ja miten opettajat kaikki nämä teki tietyissä tilanteissa ja miten koulu ylipäätään toimii kiusaamiseen liittyen. Joo, tässä taustalla on sitten vähän gameplaytä. Mä kuvasin 3 eri peliä, mutta mä en tiedä mitkä niistä tulee videolle, mutta ja jos miettii, että joku miettii, että miksi ei tullut video, niin syy on se, että mulla on ollut side business, mitä mä oon pyörittänyt ja jos käykää, mä linkkaan tonne alas, jos mä muistan myös Snap-tilin, niin käykää seuraa sitä, niin saatte tietää enemmän. Mut joo, lähdetään nyt tähän itse tarinaan tai vuoteen, mitä mä kävin. Eli oli vuosi 2020, joo, aloitetaan 2020 vuoden alusta tai 2019 vuoden lopusta. Mä en muista ihan tarkkaan milloin, mun vanhemmat sanoivat jotain, että me tullaan muuttamaan alueelle nimeltä Kämmenniemi, se kai kuuluu Teiskoon, jos mä oikein muistan. Ja mä tuun käymään semmoista Kämmenniemen koulua ja no mä olin tietenkin innoissani, että pääsee muuttaa. Ja sit se oli vielä kotitalo, kun mä asuttiin siellä rivitalossa. Ja muuten jos taustalla kuuluu juomisen ääniä, niin se on mä juon Coca-Colaa, että suu ei mene ihan kuivaksi. Joo, mut siis mä olin innoissani. Se talo, missä me asuttiin, niin siellä oli tosi paljon erilaisia tapetteja, mitä oli joskus pistetty aikoinaan. Ja no, se alue oli mun loppujen lopuksi mielestä vähän ahdas, se talokin oli vähän ahdas, keittiö oli jotenkin tosi pieni. Ja meillä oli semmonen iso terassi takapihalla ja autotalli ja no. Sit meillä kasvoi aika isoja pusikkoja siinä. No, mennään sitten siihen päivään, kun 2020, se oli eka kerta, kun mä olin käynyt niinku koulussa niinku siellä rakennuksessa oppimassa pitkään aikaan, koska mä olin ollut sitten sen 2020 vuoden kevään, niin mä olin tein etänä, vaikka olisi voinut palata kouluun yhdessä kohtaa kai. Ja no, mut mä en ollut mennyt kouluun, mä olin vaan halunnut silloin korona-aikana tehdä niinku etänä ne hommat, niin se oli pitkä aikaa, kun mä olin käymässä koulussa. No, se koulu oli ihan kiva, tai no, mä olin käynyt siellä päivää aikaisemmin tutustumassa vähän. Ja sitten mä en muista siitä ekasta päivästä, enkä tokastakaan mitään. Joo. No, tää vähän perustuu koko tähän mun kakkosluokkaan, mutta mulla oli tosi vaikeeta saada kavereita, niinku jotenkin tosi vaikeeta. Mä en tiedä oikein miksi. Ja mua kans kiusattiin, joten kato, mitäs muuta tapahtuu. No, okei, mennään ensimmäiseen tilanteeseen ja vähän mikä alkoi nostattaa hälytyskelloa tässä koulussa, tai vähän tätä koulua kohtaa, mitä mä kävin. Eli tää on Kämmenniemen koulu, ja mä en nyt tarkoita, että se koko koulu on niinku mulkku tai joku tämmönen, että ei todellakaan. Oli siellä kivoja ihmisiä ja sitten niitä ei niin kivoja, mutta tää oli hyvin erikoinen tää koulu. Ja mä en oo sitten muuten leikannut koko videosta mitään, en edes gameplaytä, enkä tätä ääntä, koska en mä tiedä miksi, mut joo. Eli eka kiusaamistilanne tapahtui silleen, että koulupäivä oli juuri päättynyt, just päättynyt. Mä istun ja pistän mun kenkiä, joo. Sitten semmonen poika, sanotaan, että sen nyt nimi on vaikka Taavetti. Niin Taavetti tulee ja potkii mua pari kertaa jalkaa. Kai. Joo, potkis mua pari kertaa jalkaa. Joo. Sitten se vaan lähti. Se ei niinku sanonut siihen mitään.
Ja sit kun mun vanhemmat tuli, niin mä en viittinyt heti kertoa, että mä olin just 2 minuuttia sitten siinä kohtaa kiusattu silloin vuonna 2020. Niin sitten, joo, siis mä sanoin siinä matkalla ja mä näin sen, no Taavetin, sen oikein nimi on Taavetti, mutta joo mä näin sen mutta mä en uskalla sanoa, että kuka se on. Joo, sit seuraavana päivänä se asia selvitettiin. Ja kun sitä kysyttiin, että joo, miksi sä teit näin, miksi, sit sun vaan silleen, en mä tiedä, no en mä tiedä, koko aika vaan. Joo, sitten vähän tämän jälkeen niin joku poika, sanotaan, että sen nimi on vaikka Lauri. Joo, tää on käytännössä ainoa kerta, kun Lauri tulee tässä videossa esiintymään. Joo, Lauri, niin mitä se, niin, se äiti pisti mun äitille viestiä silleen, ja tai mikään tämänkään paha tapahtuma, että Lauri haluaisi tutustua muhun. Mä kävin niillä sitten käymässä, oli ihan hauskaa, sitten tuli käymään meillä, mutta ei me sitten sen jälkeen oikeastaan ikinä puhuttu, että se oli vaan semmonen parin kerran juttu, jos niin edes voi sanoa, joo. Ja sitten mä nyt hypin vähän näissä, koska mä en ihan tarkkaan muista, missä järjestyksessä missäkin on tapahtunut. No, mitäs muita kiusaamistilanteita? No, ai niin jo, sit mä en muista, oliko se sama poika, joka sitten myöhemmin mua kiusasi jostain syystä, eli Taavetti. Niin mä en uskalla sanoa siitä noin 3 kuukauteen. Ja siinä mun koulumenestys kärsi ja käyttäytyminen, koska mä periaatteessa purkasin sitä ärsytystä luokassa. Mä en kuunnellut, mä olin silleen, että mä en vittu jaksa tätä paskaa, jotain tämmöstä. Ja se tuli siitä, koska mä en uskaltanut sanoa en mä tiedä, mä en tiedä oikein miksi mä niinku perseilyn tunnilla, vaikka mä olisin vaan voinut sanoa, jos asia olisi ollut siinä. Et mä en sit tiedä, tuliko se purkautuksen jotenkin niin vai mä en niinku tiedä, mitä se mulle silloin tapahtui, että miksi mä en kuunnellut, miksi mä en ollut kunnolla. Sitten mä vaan kerran sanoin noin, tai mun vanhemmat kysyivät, että onko nyt sulla oikeesti joku hätänä, onko? Ja sit mä olin sillä, okei, mua on kiusattu, mä en oo uskaltanut, tai mä sanoin, että okei, mua on kiusattu, ja se taisi olla se sama poika, mä en nyt ihan tarkkaan muista, oliko se poika. Sitten koululle pistettiin viestiä ja sitten yksi kerta oli, kun me oltiin jostain vitun leikkipuistossa jostain syystä. Se oli joku, en mä tiedä, varmaan liikuntatunti oli korvattu sillä. Niin me sitten oltiin jo siellä leikkikentällä, niin sitten joku 4-luokkalainen, se oli jollain erityisluokalla, mutta sillä oli kai joku, en mä tiedä, varmaan joku ADHD tai ton tyyppinen. Ja mä en uskaltanut sanoa siitä viikkoa, koska mä pelkäsin, että se kiusaa mua, mutta se tyyppi siis, mä kuitenkin myöhemmin ymmärsin, että okei, että sillä on niinku sairaus, että se ei itse voi sille mitään. Se oli loppujen lopuksi aika naistyyppi, mutta se vaan ei voinut sille mitään, mutta mä olin 2, niin en mä älynyt. Mutta mä sanoin sitä mun vanhemmille, mä käytiin kysyä siltä erityisluokan opettajalta vähän kysyttiin, ja sitten se sanoi, että joo, että se oppilas on semmoinen, että joo, sillä on semmoinen sairaus, että se sanoo välillä vähän kaiken näköistä. Mut joo, sitä ei jää, mulla ei ole kohtaa sille mitään heittiä. Se oli aika naistyyppi. Vaikka se kerran vähän silleen kiusa, mutta ei se voinut sille itse sille mitään. Kiusattiinko mua sitten enempää? No mennään nyt sitten siihen, että mulla ei ollut kavereita, okei. Mä kerran jotkut 4, 5, 6 luokkaista 2 poikaa kysyivät, että haluanko mä olla niitten niin nyt välkällä, koska ne oli varmaan huomannut, että mä olin ollut muutamalla välkällä yksin. Ja mä en muista mitä me tehtiin, että me mentiin leikkiin hiekkalaatikolle. Se oli muitakin mun luokkalaisia. Joo, ja
vielä pieni spoileri, mutta mä sain myöhemmin kavereita, mutta ei se ollut niin helppoa alussa. Kyllä mä silleen olin hyvissä väleissä, mutta en mä silleen ollut. Ja sitten kun tuli joku liikkatunti, ja sitten mä menin sinne hiekkalaatikolle. Siis mä kysyin, että voinko mä päästä mukaan. Niin sanotaan, että semmonen poika kuin Cristiano Ronaldo, joo sen nyt nimi on, sen nimi on Rolle, no niin Rolle sanoi, että mä kysyin siis, että voinko mä päästä leikkiin teidän kanssa. Sitten se on silleen, että ei, koska sä et ole aikaisemmin leikkinyt meidän kanssa jotain en mä enää tarkkaan edes muista, mutta jotain tommosta se sanoi. Ja sitten mä lähdin sieltä ja sit mulla oikeesti tuli niinku kyyneli, että niinku mä olin silleen, että miksi mä oon yksi, että miksi mulla ei ole kavereita, miksi ja tälleen. Sitten ja sit kuitenkin yksi semmonen poika, sanotaan, että sen nimi on vaikka Lassi, niin se kysyy kerran, että haluanko mä tulla hiekkalaatikolle leikkimään. No, mä en mennyt, koska mä ajattelin, että koska mulla oli muutaman kerran käynyt silleen, että mä olin tutustunut ihmiseen ja sit se oli hylännyt. Sit se oli mennyt joku toisen kanssa, eikä mä enää hengattu, sen jälkeen mä olin taas yksi. Mä pelkäsin, että käy niin ja mä en halunnut, että se tilanne toistuu ja se fiilis, niin mä sanoin en, koska mä en uskaltanut, mä pelkäsin, että mua kiusataan taas. Sitten kun mulla oli ollut kavereita, niin mä kävin jossain psykioterapeutilla tai jollain, en mä tiedä. Sen nimi oli joku Keinu, että siellä oli ihmisiä, jotain aikuisia, sit siellä puhuttiin asioista ja silleen joo. Sitten mä kävin kuraattorilla, psykologilla ja joo. Vähän liittyen siihen, että miksi mä olin huonosti tunneilla ja silleen. Että joo, se vähän johtui siitä, että mua kiusattiin niin paljon, niin kuin mä sanoin, niin se purkautui sillä tavalla. Sitten. Mitäs sitten? Niin sitten puhutaanpa nyt sitten vähän rehtorista, opettajista, opetustavasta ja miten siellä toimittiin kiusaamisessa. Se rehtori, mikä siellä oli, ja se rehtori ei ole kai enää siellä. Mä kattelin vähän siitä koulusta, että mitä siellä kuuluu nykyään, että siellä oli vaihtunut rehtori, ja yksi uutinen, minkä mä huomasin sieltä noin jotain kuukautta sitten, niin siellä oli ollut joku lappu seinällä, se oli joku ysiluokkalaisten koulutyö, niin siinä oli pistetty, että vihaan ne, silleen oli pistetty ja sit siinä luki se. Sitten siellä oli jotain koulukuljetusongelmia ja joo. Sitten, niin tosiaan opettajasta ja rehtorista. Se rehtori oli ilmeisesti ehkä saanut potkut, mun äiti oli jotain kuullut, mä en enää tarkkaan muista, mutta se oli kai saanut ehkä potkut aikaisemmin jo. Aikaisemmista töistä, kun se oli ollut niin huono toi rehtori, niin sit se oli sit se hoiti ne asiat tosi huonosti. Se basically sanoi kai näin, että on normaalia, että sä saat turpaan koulupäivän aikana ja että sua lyödään ja potkastaa. Ja kun mä myöhemmin kuulin ton, niin mä olin silleen mitä vittua, että ei toi ole normaalia, että sä saat turpaan koulupäivän aikana vähintään kerran ja sit sulle tulee joku mustelma tai tämmöstä. Ja no se ei suoraan sanonut sille, mutta se vähän silleen piilossa sanoi sen silleen, tai se periaatteessa sanoi sen, mutta se ei sanonut suoraan kuitenkaan. Ja se rehtori oli jotenkin tosi outo, se käsitti asiat vähän oudosti ja se Chimpanzini bananini. No, miten se nyt sanoisi? Se oli aika huono rehtori, se oli huono, jos se oli kerran saanut jo potkut ja mä en sit tiedä, että miksi se on lähtenyt, jäikö se eläkkeelle, saiko se paremman työpaikan, mitä mä en usko, vai saiko se potkut taas. Mut siis, no se oli vähän mulkku, se rehtori. Mä en ihan tarkkaan enää muista, mä en tiedä myöskään kuinka pitkä tää video on. Ja opetustavat oli, kaikki oppikirjat enää oli siellä aika huonoja. Opettajat suosi oppilaita muistaakseni tai jotkut. Tai sitähän on paljon, mutta jotenkin tuntuu tuolla, että sitä oli paljon. Ja
esimerkiksi jotain tyttöä, joku 2 poikaa, toinen oli pitänyt kiinni, toinen lyönyt mahaan, niin se tyttö ei kai enää ikinä tullut sinne kouluun. Tai sit se kävi siellä vaan puhumassa rehtorille ja näillä, mutta se ei enää ikinä kai opiskellut siellä. Et se vaihtoi onkin kristilli, tai mä en muista mihin kouluun se vaihtoi, joku erityiskoulu, mä en muista enää tarkkaan, mut joo, sit kans siellä oppikirjat ja kaikki, tai no, yhden mä haluan sanoa, ja se on se, että jotenkin se opetus oli siellä jotenkin tosi erikoista. Mä en hirveästi ymmärtänyt sitä, mulla ei ole jäänyt sieltä käytännössä mitään mieleen. Lähen silleen, että mitä mä selkeästi muistan. Ja sit muistan, siellä oli ihan vitsinouto matikan kirja, joku matikan kirja. Ja se oli jotenkin tosi epäselkeä ja shoutout mun mummo, joka on jo yhdessä koulussa ohjaaja tai koulukäynnin avustaja-ohjaaja. Niin se kertoo, että niillä on se kirja ja se ei itekään tykkää siitä kirjasta. Että se on jotenkin outo ja siitä ei tunnu oppiva. Et joo, se kirja siellä matikan tunne tai kun oli matematiikka oli huono. No ei se silleen vaan. No se on vähän koulujen päätös, mitä ne kirjoja haluaa käyttää. Sitten mitä muuta. No ylipäätään kiusaamiseen tunnuttiin puuttuvan tosi vähän. Ja joo, sit siellä oli kans joku poika, se oli kai lintsannut niin paljon koulussa, kun se oli kattonut jonkin 2:30 asti aamuyöllä kännykkää tai 3 asti aamuyöllä. Niin se ei ikinä tullut kouluun, niin oliko joku lastensuojelupölli se, tai ei pöllinyt vaan vei sen johonkin. Ja siitä mä en kuullut sen jälkeen enempää siitä syyvistä. Sitten mä muistan, tää ei liity muhun, mutta mun luokalla oli semmonen poika, niin se viittasi varmaan 0,5 tuntia, se ei vittu saanut apua matikan tehtävässä. Se viittasi varmaan 0,5 tuntia, se opettaja meni muitteluun, ja sit kun se kysyi aina, että voiko sä nyt jo tulla, niin se on silleen odota se opettaja. Niin se oli vähän erikoista, että se opettaja niinku, sitä ei siinä kohtaa vittuakaan kiinnostanut se tyyppi, joka oli viitannut varmaan 0,5 tuntia. Niin mulla olisi ainakin siinä kohtaa vähän palannut hermot. Sitten mä muistan kans, että enpä itäs muistakaan. Nyt vähän lyö tyhjää. Mitäs muuta siitä opettajista ja näistä. No oliko mulla sit, no sen mä muistan vielä, niinku et, se niinku, no en mä viitis, okei toi ei oo mikään paha juttu, siis se oma luokanopettaja, meillä oli 2 A ja B, mä olin A:lla, niin se meidän luokanopettaja, niin se sai kai lapsen, niin se jäi lomalle, niin meidän luokat yhdistyi 2 ihan lopuilla. Sitten Sitten mä muistan, että se koulumatka oli mun mielestä pitkä. Ja mä nyt oikeesti vähän oon hyppinyt näissä aiheissa, mutta kun mä en muista kaikkea, mulla ei oo mitään käsikirjoitusta. Ja joo. No. Kyllä siellä jotkut asiat oli ihan viiä, mutta se oli vaan kaukana mun iskän kotoa, koska mulla on 2 kotia, niin se oli tosi kaukana mun iskän kotoa. Ja yleensä mun iska oli hakenut ja vienyt, mutta tässä piti tehdä silleen, että me mentiin yhden kaupan pihalle, johonkin isoon kauppaan, sit mä hyppäsin mun äitin autosta, menin iskän autoon, mentiin loppumatka silleen. Ja sitten taas kun iskä vei mut sinne, niin mä mentiin siihen samalle kaupalle ja sitten mä hyppäsin sitä äitin autoa ja se matka oli ihan älyttömän pitkä. Ja mä vaan muistan ne viimeiset, tai oliko, että me oltiin asuttu ehkä 4,5 vuotta, 4 kuukautta tai 6 kuukautta, eli joku 0,5 vuotta. Niin me alettiin jo miettimään, että joo, me halutaan muuttaa pois. Ja me kai silloin katsottiin sitä kämppää, missä me nyt, tai sen lähellä kai, asuntoa, missä me nyt asuntaan, tai taloa. Ja joo, mä muistan sen kanssa, että kun olisi ollut kevätjuhla, niin mä en tullut sinne, koska sinä päivänä mä lähdin ajaa mun iskän kanssa autolla tonne Lappiin.
kattoo sukulaisia, että mä en sitten sen jälkeen enää käynyt siellä ikinä. Mä en muistaakseni edes sen jälkeen käynyt siinä talossa ehkä enää ikinä. Ja sit mä muistan myös, että oli semmonen sporttikerho, joku urheilukerho, että siellä tehtiin kaikkia urheilullisia asioita, tehtiin niinku ulkona ja sitten jotain tämmösiä palleikkeja ja kaikkea tämmöstä tehtiin. Siihen piti ilmoittautua, mä menin sinne, se oli aina perjantaisin, ei perjantaisin, tiistaisin. Siellä oli tosi hauskaa, se oli tosi kivaa. Ja sitten, joo, mut sit se vaan vaihtui perjantaihin ja silleen typerää aikaan, tai silleen outoa aikaa, että mun iskän luo vieminen olisi ollut tosi vaikeeta, niin mä lähdin sieltä. Ja sit mä muistan tämmösen. Meidän oma opettaja oli poissa, niin meillä oli sijainen, ja mua vähän joku kiusas, mä en enää muista tarkkaan. Niin se tuli sitten, niin sit se huomasi se sijainen, että mua kiusattiin tai vähän, niin se puuttui siihen tilanteeseen. Ja muut opettajat ei ollut oikeastaan ikinä silleen, tai tuntui, että ne ei hirveästi puuttunut, mutta kun oli sijainen, niin se tietenkin puuttu. Et musta tuntuu, että se rehtori oli vähän sanonut, että ei tolle kiusaamiselle voi mitään, että joo, se on ihan normaalia, että älkää välittäkö pienistä. Että aivan kun siellä olisi, mä sanon ehkä tää uudestaan, mutta luovutettu kiusaamisen ja kaiken häirinnän kanssa. Et mä en tiedä mikä nykytilanne siellä on, mä en edes oo puhunut mun vanhoille luokkalaisille, mä oon yrittänyt löytää niitä snappeja, instagrameja ja näitä. Että jos voi siis kysyä, että vähän mitä siellä on tapahtunut ja ylipäätään mitä sinne koululle kuuluu. Siellä on kai vaihtunut se rehtori vähän sen jälkeen, kun mä lähdin. Joo. Ja sit siellä oli, mä muistan yhden semmosen kivan ohjaajan, tai semmonen, joka oli ylitsemuuden. Se oli semmonen, en mä tiedä, varmaan 30 miespuolinen, ja se itse asiassa teki YouTubea. Kyllä, se teki YouTubea. Ja mä muistan, oli ET-tunti, koska mä en oo uskonnossa, niin mä kysyin siltä, että ooks sä se, tää kanava, joo. Mä en oo sano sen kanavan nimeä, tai joo. Okei, sen kanavan nimi on Jyrki Pelaa, kai. Mä kysyin, että ooks se Jyrki Pelaa. Niin se sit kuiskas mulle sen aloituksen, että miten sen videoiden aloitus menee. Se menee näin sen aloitus, niin se menee silleen, oikein hyvää päivää kaikille katsojat. Niin se teki sen äänen, tai se muutti aina sen ääntä niinku videoissaan, niin se kuiskas sen mulle, ja sit mä olin silleen, okei, toi on se Jyrki Pelaa, okei. Ja mä kuulin siitä mun luokkalaisilta, ja vielä siihen, että sainko mä kavereita, niin mä sain lopussa silleen kavereita, mut joo. Ja oli mulla silleen välillä yksi semmonen kaveri, kenen kanssa mä olin. Sanotaan, että sen kaverin nimi on vaikka Pekka. Joo, sen nimi on Pekka nyt, niin mä olin välillä Pekan kanssa jotain, ja kaikkea tämmöstä, joo. Olin sen kanssa välillä, mut joo. Joo. Ja kun mä pääsin sieltä pois, niin se tuntui aika vapaudelta, vaikka mä olin. Ja mä lähdin siis sieltä 2021, eli ennen 3. luokkaa. Mä tulin tänne, missä mä asun nykyään. Ja täällä on mennyt kaikki hyvin, mä oon tykännyt asua täällä. Täällä on paljon paremmat asiat tapahtunut, mitä siellä tapahtuu. Aina vaan, että mun piti vaihtaa koulua, koska mun koulu, mihin mä sen jälkeen menin, sen 2. luokan jälkeen yhteen toiseen kouluun, niin siellä oli vaan ala-aste, niin mun piti nyt mennä yläasteelle yhteen isompaan kouluun. Mut en kerro niiden nimiä, koska tämä on YouTube, en halua paljastaa, koska kuitenkin siellä on joku jotain ammusetä tulee mun ovelle ja vain sen jälkeen pari vuotta ja sit mut löydetäänkin yhtäkkiä jostain bussipysäkin takaa ja joo. Mut joo, ei mulla silleen varmaan muuta, mä vaan sanon, että Kämmenniemen koulu oli ihan hirveä, mutta tilatkaa ja tykätkää, jos tykkäsitte. Kertokaa mitä gameplaytä te haluatte nähdä tämmöstä videoiden taustalla, jos te haluatte tämmösiä kommentaarivideoita. Niin joo. Ja muistakaa tykätä, tilata ja pistää kello päällä ja kommentoikaa ja jakakaa kavereille ja sukulaisille ja kaikille mahdollisille. Mut joo. Mä en nyt tiedä,
onko tää hyvä video. Jos te haluatte enemmän tämmösiä, mulla on ehkä jotain tarinoita, jos mä koitan muistella tarkemmin. Tai mä teen, missä on lyhyitä tarinoita, semmosia jotain 3 minuutin mittaisia tai jotain tommosta, ja sit mä kerron monta semmoista yhdellä videolla. Mut joo, kiitos kun katsoitte video, tykätkää ja se on muuten morjens!